Mietin tässä sellaista juttua, että mähän on tästä Opel Antarasta nyt aika paljon niitä mekaanisia juttuja korjannut, mutta mulla on jäänyt tekemättä vielä se yksi juttu, mikä nykyaikaiselle autolle tietysti aina pitäisi tehdä, eli katsoa ne vikakoodit, että mitä sieltä syövereistä löytyy. Mun mielestä tämä ei täällä mittaristossa niin kuin varsinaisesti herjannut enää mitään, mutta katsotaan nyt, oliko se näin. Tuosta virtaa päälle. Kaikenmoista valoa ainakin tulee. Ja musiikkia, pannaan ne pois. Mut joo. Ei mitään niin kuin ihmeellistä. Tuolla tietysti palaa eku ja toi akunvalo ja nämä, mutta nuo kyllä sammuu sitten, kun auton käynnistää. En vittinyt käynnistää täällä tallissa, kun ovet kiinni. Tässä ei vielä ole mitään herjoja. Nyt sitten mulla on ollut tällainen vikakoodinlukulaite. Eli tää on tämmönen lähes aito Delfin systeemi, eli tuosta OPD-porttiin kiinni ja Bluetoothilla sitten läppäriin yhdistäminen ja siellä sitten joku lähes aito softa. On tällä jotakin diagnooseja saatu aikaiseksi ihan okkin, vaikka mulla on tosi hidas ollut se vanha läppäri, mihin tää on asennettu, mutta tällä hetkellä pieni ongelma, että mä en oikein tiedä löydänkö mä sitä asennuslevyä, eli pitäisi tuohon uuteen läppäriin asentaa se softa, niin voi olla, että se jostain löytyy, mutta ei ole nyt tullut vielä vastaan. Sitten mulla on lisäksi ollut noita Pemarin softia, on Inpaa ja tämmösiä ollut tossa ja nekin on vähän solmussa tällä hetkellä ja tosi vähän auttaa kyllä semmoinen Pemarin softa tämmöiseen Opeliin, joka on oikeasti Chevrolet tai Daewoo tai joku muu Holdeni. Mutta Universumi oli jälleen kerran siinä mielessä suosiollinen, että toi X-Tool lähestyi mua, että heiltä löytyisi näitä vikakoodinlukulaitteita ja heillä oli kaikenmoisia niitä ja mä sieltä selailin, että mikähän voisi olla semmoinen soppeli, niin mä iskin silmäni tämmöiseen D8-2V-versioon tästä heidän arsenaalista ja se löytyy täältä laukusta. No, tässäpä on tämä itse masina, mikä tuolla laukussa on. Eli tämmöinen X-Tool D82V. Ja kyseessähän on kaupallinen yhteistyö X-Toolin kanssa. Heillähän oli valikoimassa siis ihan semmoista pelkkää donglea, jonka saa liitettyä vaikka puhelimeen tai tablettiin. Ja on isompaa ja pienempää ja näin, mutta mä halusin tämmöisen niin kuin standalone-systeemin, eli tämmöinen tablettityyppinen juttu. Ja tähän on sitten langattomasti yhdistettävä dongle sitten, mikä pannaan sinne OBD-porttiin. No niin, ja täältä Opeliksistahan löytyy tämä OPD-portti sitten täältä aika perinteisestä paikasta. Eli tuossa möllöttää tuo OPD-portti, niin tökätään nyt sitten tuo dongle sinne kiinni ja se iloisen ystävällisesti vingahtaa siinä ja valo syttyy, että hei, olen hengissä. Sitten toki tarvitaan pikkusen virtasta vielä. Noin. No niin, sehän tässä lailla on saanut hauskaa, että mä voin olla täällä auton takana askartelemassa ja sitten tuo dongle on tuolla autossa kiinni ja pystytään täältä touhaamaan, niin kokeillaan tehdä tuosta toi autoskanni. Katsotaan, mitä se meille tuumaa. No joo, ainakin se tunnisti, että mistä on kyse. Opel kautta Vauxhall Antara 2008 ja sieltä OK. Ja tehdään tuosta Automatic Scan. Kone on toi Z24XE. Ja täällä on tosiaan nyt tämä topologiakartta, eli se näyttää nyt, että miten ne on yhteydessä noin moduulit toisiinsa ja näyttää, että mitä se milloinkin niistä skannaa. Ja sinne tuli jo ensimmäinen merkintä tuonne TCCM:lle, mikä se sitten lieneekään. Ei kannata tulla Traction Control Module mieleen, mutta en tiedä, onko se se. Sitten lähdettiin tonne puuhun. Mä nyt laitan päätä tuohon eteen, että näkyy jotakin tuossa kamerallakin, mutta tuonnekin tuli joku merkintä. APSille kautta ESPlle tuli jotakin merkintää. Ei tästä nyt ihan puhtain paperiin selvitty. Mutta siellä jatkuu edelleen. Moduuli kerrallaan mennään läpi. Tämä on minusta todella kiva, että se näkyy tuossa konkreettisesti, että mitä se tekee. Ja tämän takia mä halusinkin tämän mallin, koska tässä oli tämä topologiakartta. Ja se mun mielestä vaikutti mielenkiintoiselta, kun on joskus nähnyt joidenkin videoissa, kun jotkut testerit on tällä tavalla toiminut. Niin tuo oli jotain, mitä mulla ei ole aiemmin ollut. No niin, sinne se tuli. Näitä voi katsoa myöskin täältä listamuodossa ja se laittaa tänne viat tuohon sitten heti kärkeen, että mitä sieltä löytyy. Mutta se on nyt sitten makuasia, miten niitä lähdetään tarkastelemaan.
otetaan nyt vaikka tuo lista tuosta ja käydään katsoa, mikä tämä IPC EQ A, Instrument Control Unit, eli tämä on niin kuin mittaristoon liittyvä homma ilmeisesti. Katsotaan, mitä siellä sanotaan. Luetaan virhekoodi. Siellä on CAN-bus-yhteydestä herjaa. Sitten on tuon ohjauksen steering column module, eli niin kuin siis toi niin kuin, mikä tuo on siis, ohjauspylväs, niin siihen ei ole ollut yhteyttä. Sitten on kadonnut yhteys tuohon restraint sensing joku juttu. Okei. Nämä saisi vietyä raportiksi tästä sitten ulos myöskin. Mulla ei ole sille nyt tarvetta, mutta katsotaan nyt sitten, mitä kokeilas poistaa koodit tuosta. Noin. No, sehän näytti, että nuo ei ole tällä hetkellä aktiivisia siellä. Noin. Katsotaan, vieläkö sieltä löytyy. No nyt ei enää löytynyt mitään. Eli toivottavasti ne katos. Voidaan tietysti sitten, kun käynnistetään, niin voi jotakin tulla. Täältä saisi sitten tehtyä näitä testejäkin. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Täällä pystyisi testaamaan ilmeisesti nämä mittariston valot tästä. Esimerkiksi laittaa merkkivalo vilkkumaan. Tuolla se näkyy. Joo, sieltä niitä voi testailla. Näyttötesti. Apsin valoja voi testata sieltä. Bensamittari, kierrosukumittari, nopeusmittari, niitä saa siellä liikuteltua tuolta sitten. Hyvä. Mutta katsotaan nyt, mitä muita vikoja täällä oli. Eli nyt sieltä käytiin se yksi korjaamassa, niin mennään toi apsi ja ESP-juttu. Katsotaan, mitä se sanoo. Täällä on myös tämmöistä, että yhteys on katkenut tai jotain virheellistä varianttia EQ:lla ja muuta, mutta nämä voi hyvinkin olla semmoisia, että on ollut virrat päällä joskus ja joku johto irti tai muuta, niin kokeillaan nollata nämäkin nyt sitten. Noin. Ja luetaan uudestaan. Ei ole enää mitään siellä. Katsotaan, mitä erikoistoimintoja täällä olisi. Vinin ohjelmointi. Okei. Kyllä mulla on virta päällä. Ei se oikein tehnyt mitään. Sitten täältä saisi kalibroituu vissiin ohjauskulman anturia. Tuohan voi jopa olla tarpeellinenkin siinä vaiheessa, kun mä vaihdan sen hammastangon sinne. Jos siinä menee joku pieleen, siinä pitää vissiin laittaa se ratti hyvin pysymään paikallansa, kun se vaihtaa, mutta jos se epäonnistuu, niin tuolla voisi vissiin kalibroida sen sitten. Sepä olisi hyvä. Live-dataakin täältä saa. Täällä näkyy erilaista jännitettä ja erimoisia solenoideja. Täällä olisi myöskin joka pyörän nopeus anturitieto tuolla, eli jos olisi jos tulisi jotakin herjaa tuolta luistonestolta tai muulta tai apsilta, niin täältä olisi ajassa aika näppärä katsoa, että mitä nopeustietoa noi antaa, tai vaikka tässä nosturilla pyöritellä renkaita, että tuleeko sieltä se nopeustieto kunnolla läpi, niin näkisi, että mikä anturi siellä mahdollisesti on sitten viallinen. No sitten oli vielä tämä yksi, tämä oli Transfer Case Control Module, eli tämä on siis niin kuin se jakolaatikon systeemi. Mitäs tämä sanoo meille? Vikakoodit sieltä. Okei, sekin on EQ:n kanssa yhteys siellä katkennut, että vähän kanssa haiskahtaa tuommoiselta, niin kuin, että siellä on jossain kohtaa ollut joku piuha irti. Niin koitetaan tuosta tehdä tuo. Noin. Se lähti sieltä. Hyvä. Muutahan täällä ei sitten ollutkaan. Katsotaan nyt toi moottorin. Täällä ei ole mitään. Mutta mites täältä löytyisi spesiaalijuttuja? Täältä voisi noin niin kuin adaptaatioarvot nollata näköjänsä tuossa ja pikkasen tämä on niin kuin suuttimien korjausarvojen muokkausta vissiin täällä. Tulipahan nyt näköjään sekin tehtyä sitten. Käydään tuolla body control modulessa vielä, että mitä sieltä löytyy. Okei, täältä olisi voinut ajaa vaikka sen tämän takapyyhkijän testin tai kaiken näköistä rele testiä on tuolla. Kaikki näyttää vihreitä sitten tuon jälkeen, niin nyt sitten toivotaan, että ne ei ilmesty sinne enää uudestaan. Täältä voisi tehdä tämmöisen raportin näköjään, että mitä löytyy ennen skannausta ja sitten mitä sen jälkeen. Eli ihan tämmöiseen niin kuin korjaamokäyttöön varmasti näppärä, että voi tämmöisiä raportteja täältä sitten ajaa. Tähän on olemassa oma tämmöinen endoskooppi, minkä voi tähän kytkeä. Sitä ei nyt jostain ollut saatavilla sieltä. Meinasivat, että voivat sen ehkä mulle lähettää myöhemmin sitten. Kokeillaan sitä, jos näin käy. Sillekin olisi tarvetta. Täällä sitten näitä special function juttuja, eli
Täällä on esimerkiksi niin kuin öljyvaihto resetointihommaa. En tiedä löytyykö tähän. Tässä ei mun mielestä ollut mitään sellaista hienoutta vielä tässä autossa. Tuolta valitaan Eurooppa ja Opeli. Öljythän mä oon tähän vaihtanut, että sinänsä niin kuin voisi ihan manuaalivalinta. Ei täältä löydy näin vanhoja. Pannaan 2009. Insignia oli ainut, mitä se täältä löytää. Tähän ei tuota tarvita. Apsin nesteiden vaihto juttuja. Sitten on akkupuolen resetointia ja kaiken näköistä suuttimien koodausta ja erilaisia. En tiedä, mitä tähän autoon täältä mahtaisi löytyä, jos kokeillaan tuosta mittaristoa, mitä se meille tuumaa. Tämä on Euroopan alue ja Opeli. Ei ollut antaraa. Mutta täällähän tosiaan, jos täältä alhaalta huitaisee, niin sitten päästään tänne perus Androidin valikkoihin. Eli tämä on Android-pohjainen laite, niin tämän voi heittää tuohon työpöydälle tuosta noin vaan. Ja tänne voi sitten ottaa niitä kuvia vaikka tai ääniklippejä ja videoita ja sitten laittaa niitä tänne jemmaan. Olikohan mulla täällä jotakin? Ei ollut. Ja pääsehän tällä vaikka tuosta Chromella sitten verkkoon, jos on VLANi vaan käytössä, niin sieltä napsahti Google tulille sitten. YouTubeakin se tuossa tarjoaa, kokeillaan, miten siellä on nousussa. Ei ainakaan meikäläisen videoita. Kauheasti shortseja vaan. Mutta ihan kätevää kyllä. Tässä on tosiaan akku tässä masiinassa, että tämä on tämmöinen niinku vähän jykevämmäksi tehty tabletti, niin aika nättihän tätä kuskailla täällä ympäriinsä. Ja voi olla sitten vaikka tuolla konehuoneessa jotakin värkkäämässä samalla, kun se on se dongle tuolla kiinni. Kyllä mä uskon, että tätä tulee hyödynnettyä vähän monessakin projektissa tässä matkan varrella sitten, niin oikein hyvä. Mä laitan vähän sieltä X-Toolin nettisivulta tähän kuvaa, ja sitten tietysti tuolta videon kuvauksesta löytyy sitten ne linkit, millä pääset katselemaan, että minkälaisia laitteita sieltä löytyy. Siellä oli tosiaan aika monenmoista kyllä, niin jos kiinnostaa joku vikakoodin lukuhomma, niin kannattaa käydä sieltä kurkkailemassa, mikä se valikoima on. Mutta joo, tuo oli kyllä mukava huomata, että tuossa ei mitään suurempia mörköjä löytynyt tuolta EQ ja muiden laitteiden sisältä sitten, ja olisin kyllä aivan hyvin voinut uskoa, että sieltä löytyy jotenkin aivan järisyttäviäkin mörköjä, mutta ei vaan ollut. Hyvä. Eli kyllä tässä aletaan olla kohtuullisesti voiton puolella. Nyt kun saadaan tuosta toi hammastaanko tällä hetkellä pitää vielä laittaa kuntoon, niin ollaan jo aika hyvässä mallissa. Mutta kiitoksia taas, jos Opeli-videot kiinnosti, ja toivottavasti kiinnostaa muutkin videot, ja pistähän sitten kanavaa tilaukseen, jos näin on, niin pääset niitä sitten lisää jatkossakin katselemaan. No, pääset muutenkin, mutta sitten hyvällä säkällä saattaa paremmin löytyä ne videot sitten, jos on kanava tilauksessa. Ja kyllähän se tätä mun turhamaisuutta ruokkii sitten, että kun tilaajamäärä nousee, niin sitten on intoa tehdä videoita taas aivan valtavan paljon lisää. No niin, se siitä. Kiitos, moro!